Niin, mulla ei oikein muistikuvaa ole sillä lailla, että mä oon konkreettisesti tässä kiikussa istunut, taju lähtenyt tässä ja sitten seuraava muistikuva on, kun hirviä härveli ympärillä ja olen sairaalassa, todennäköisesti sairaalassa silloin, mutta siinä sitten hoitohenkilökunta rauhoitteli, että ei mitään hätää, että olet hyvässä hoidossa nyt, että sinulla on tullut infarkti ja että sinulle nyt tehdään pallolajennusta. Ja kyllä nyt tämä olotila on todella hyvä, että ei ole mitään. Että voisi sanoa, että entisessä elämässä olen takaisin. Ja toki semmoisia ajatuksia on tullut nyt, että elämä ennen maaliskuun 21. päivä 21 ennen ja jälkeen, että näitä muistelee sitten, että oliko se ennen sitä tapahtumaa vai että siinä on vähän niin kuin tullut semmoinen uusi syntymäpäivä. Että kyllähän on tähän parisuhteeseen vaikuttanut tämä monella tavalla positiivisestikin. Kun 40 vuotta on yhteistä elämää, niin se on sitä arkipäivää. Ei sitä niin tarkasti huomioi sitä, että no se on itsestäänselvyys, että se puoliso on siinä. Mutta että nyt tämmöinen tilanne kun sattui, niin kyllähän se niin on tuonut sitä tilannetta erillä tavalla, että ei se niin itsestäänselvää ole, että se puoliso on siinä vierellä. Niin kuin mä oon sanonut, että mulla on hengenpelastaja vierellä, että